Siis Ida kiusattiin ja se... No niin, vihdoinkin. Nyt tottelette, mitä nämä olijat, pelastajat. Ope. Niin mitä? Ida kiusattiin ja me yritettiin... Voi. Hyvä, että kerroit. Tämä selvitetään kyllä perinpohjaisesti. Mutta nyt ensin ulos täältä kaikki. Wow. Pääset sä? Joo, kiitti. Lähdetäänkö mekin pulaan nyt? Miksi Ida luulee, että me ollaan Boltsin porukkaa? No joo. En oo enää. No sieltä se tulee. Hei bro, mitä sä näette luusereiden kautta? Ite oot luuseri. Anna. Tää ei muuten jättää. Siis oot sä jotenkin itse tuhannut, en mä sitä pelkää. Kato mitä Boltsi just jakoo koko koululle. Mitä ito se tolleus? Siis mikä tää on? Miltä näyttää? Voi ei, aletaanko Emilia kiusaa tästä? Alkaakohan ne kiusaa muakin, jos mä hengaan Emilian kanssa? Mun pitäisi ehkä lähteä. No miksi?